Jalkaväkirykmentti 30 ensimmäinen pataljoona perustettiin kesäkuun 20. päivänä 1941 Maaningalla, Karttulassa ja Tervossa. Rykmentin toinen pataljona perustettiin Leppäviralla ja Vehmersalmella. Kolmas pataljona perustettiin Siilijärvellä ja Suonenjoella. Rykmentin tykkikomppaniaan ja kolonnaan otettiin miehiä Kuopion seudulta. Rykmentin komentajaksi nimettiin kesäkuussa 1941 eversteluutnantti Erkki Ruotsalo. Ja hänen sijalle kesällä 1942 nimettiin eversteluutnantti Eino Polon ja 6. kesäkuuta 1944 eversteluutnantti Kalle Pakarinen. Pataljona liitettiin kesäkuussa 1941 7. divisioonaan ja sen miehet ja kalusto siirrettiin juhannuksena 1941 Kaltimoon. Kaltimosta rykmentin miesten matka jatkui ensin Pirttivaaran kylään ja sieltä Tuupovaaran kautta Tohmajärven Nenosen lammelle 27. kesäkuuta mennessä. Rykmentti siirrettiin heinäkuun alussa 1941 jalkaväkirykmentti 9 oikealle siivelle Tohmajärven ja Pälkijärven väliselle raja-alueelle. Hyökkäys Tohmajärveltä Pälkijärven suuntaan alkoi iltapäivällä 10. heinäkuuta yhdessä jalkaväkirykmenttien 9 ja 51 pataljoonien kanssa. Pälkijärvi saatiin vallattua 11.7. ja sieltä rykmentin hyökkäys jatkui kohti Ruskealan Pirttipohjaa. Pirttipohjasta eteneminen jatkui Kirkkolahden alueelle 12. ja 14.7.1941 ja sieltä rykmentti siirtyi divisioonan oikealle sivustalle. Heinäkuussa taistelut siirtyivät Sortavalan maalaiskuntaan ja rykmentti otti osaa Sortavalan kaupungin valtaukseen 12.–16.8.1941. Sortavalassa rykmentti lepäsi muutamia päiviä ja lähti siirtymään elokuun 22. päivä Läskelään ja sieltä edelleen Koirinojalle ja Koivuselän kylään. Matka jatkui seuraavien päivien aikana Kolatselkään ja Vienjärvelle saavuttiin 1. syyskuuta. Syyskuun aikana rykmentti eteni Vienjärveltä Varloin kylään ja sieltä edelleen Aunus-Prääsätielle, jonne sen pataljonat saapuivat 6. syyskuuta mennessä. Hyökkäystä jatkettiin Kotkasjärven alueelle, jossa rykmentin pataljonat olivat varmistuksessa 11. syyskuuta saakka. Kotkasjärvellä rykmentin komppaniat lähettivät taisteluosastoja Kotkasjärven alueen kyliin ja samalla tuhottiin vihollispartioita. Suomalaisjoukot hyökkäsivät Pasojärven Amerikan suomalaisten rakentamaan kylään 11.9.1941, mutta kylässä olleet venäläisjoukot poistuvat ilman suurempaa taistelua. Vasojärven alueella oli 1500-luvulla perustettu Vasojärven luostari, joka on edelleen tänä päivänä toiminnassa. Vasojärven rannalla sijaitsevaan kylään ja luostariin siirrettiin tammikuussa 1940 Suojärven alueella vangitut suomalaiset siviilisotavangit, joiden määrä oli noin 900 suomalaista. Или соглашение, зайдите, оглашение, зайдите, или соглашение, зайдите, это никто наш волшебных, или северный епаки, епаки, миром Господу помолятся. О, Господи, помилуй.
помилуй и сохрани нас, Боже, Твою благодатью. Господи, помилуй. Kotkasjärveltä Rykmentin hyökkäys jatkui Prääsän suunnassa olevaan Nirkan kylään. Nirkan valtaus alkoi 12. syyskuuta ja se saatiin suomalaisille seuraavan aamun mennessä. Nirkasta Rykmentti eteni Pyhäjärven kylään ja sieltä edelleen Simaniston kylän kautta Kaskanan johtavalle tielle. Kaskanan tie oli huonokuntoinen ja sinne oli jäänyt vihollisdivisionan kolonna kiinni. Kolonnassa oli satoja ajoneuvoja. Rykmentti eteni Kaskanan kylään 18. syyskuuta mennessä ja sieltä eteneminen jatkuu Tasepolskean kautta Latvaan, jonne Rykmentti saapui 26. syyskuuta mennessä. Latvan asemalta hyökkäys jatkui Murmanin rautatien kautta Petroskoon suunta aina Orsakan asemalle saakka. Ja sieltä Rykmentti siirrettiin muutaman päivän päästä varmistustehtäviin Latvan kylään. Rykmentti siirtyi Latvasta 11. lokakuuta Tokkarin ja Pitmajoren alueelle varmistukseen ja oli siellä aina 13. lokakuuta saakka. Hyökkäysvaiheen aikana kesällä ja syksyllä 1941 Rykmentistä kaatui 344 miestä ja useita satoja miehiä haavoittui. Rykmentti siirtyi asemastoa vaiheeseen 14. lokakuuta, kun sen joukot komennettiin Syvärin taakse Paranin, Kimjärven ja Pertjärven väliselle alueelle. Joulukuussa 1941 Rykmentti taisteli Koran, Karkan ja Paranin alueen hallinnasta ja samalla Rykmentin osa pataljonista varmisti sivustat Levinen alueelle ja Pertjärven alueelle yhteispartioiden avulla. Taistelut Koran alueella olivat kovia joulukuussa 1941 ja tammikuussa 1942. Tuolloin taistelussa kaatui paljon suomalaisia. Koran ja Pertjärven alueen puolustustaistelut jatkuivat kiivana aina keväthyökkäyksen 1942 loppuun saakka. IR-9 sivustolle siirrettiin IR-9 ensimmäinen pataljoona ja IR-30 jäi asemiin Koran alueelle. Korassa Rykmentti rakensi asemasodan aikana kymmeniä korsia ja Rykmentin miehet osallistuvat Syvärin alueen korsukilpailuihin vuosina 1943. Erilaisilla kilpailuilla pyrittiin kohentamaan mielialoja ja lisäämällä toiminnallisuutta. Rykmentin alueen jokainen pataljona rakensi oman lottakanttiinin. Töpinään rakennettiin urheilupaikkoja, pidettiin iltamia ja erilaisia kilpailuja. Rintamalla ei unohdettu myös opiskelua, sillä osa sotilasta kävi rintamaolosuhteessa keskikoulua tai lukiota. Myös hengellisiä tilaisuuksia ja rippikouluja järjestettiin asemasodan aikana pataljoonien pastorien toimesta. Ilomantsissa pitkään pappina vaikuttanut Antti Koljonen toimi jatkosodan aikana IR-30 Rykmentin pastorina. Rykmentin huolto. Kuljetukset toteutettiin Paranin ja Syvärijoen välistä rautatietä hyväksikäyttäen. Venäläiset olivat rakentaneet rautatietä aikaisemmin ja myös uusia teitä rakennettiin Syvärin takaiselle alueelle. Rykmentti oli Syvärin takana etulinjassa 26.1944 saakka ja siellä
kaatui asemasodan aikana yhteensä 354 miestä. Kesäkuun 22. päivä rykmentti jätti etulinjan asemat ja siirtyi Tokkarin aseman kautta junalla Äänislinnaan ja sieltä matka jatkui Matkaselän ja Lappeenrannan kautta Karjalan kannakselle, jossa kesäkuun 10. päivä 1944 alkoi suurhyökkäys. JR 30 junakuljetus Syväriltä saapui 24. kesäkuuta Nurmen asemalle. Rykmentti siirtyi Nurmen asemalta Vahvialan Tervajärvelle johtavan maantien varrelle lepoon. Ja se määrättiin samalla 11. divisional reservijoukoksi. Pataljonat lähtivät aamuyöllä 26. kesäkuuta marssien Hovinmaan kautta Juustilaan, jonne ne saapuivat 27. kesäkuuta. Seuraavana päivänä rykmentin majoitusalueelle Vakkilan ja Juustilan kankalla tuli voimakas lentäpommihyökkäys, tykistökeskitys ja rakettikeskitys, jonka aikana pakeni länteen kymmeniä sotilaita. Heitä palautettiin Lappeenrannasta saakka 5. päivään heinäkuuta 1944 mennessä. Tykistöiskun ja lentopommituksen aikana katosi Yliveden kylässä 7 miestä ja 17 miestä kaatui. Aamulla Leitimojärven ja Talin alueelle siirrytystä ensimmäisen ja toisen pataljonan miehistä kaatui 18 miestä ja 11 miestä katosi. Talin alueelle siirrytystä ensimmäisen ja toisen pataljonan komppaniosta kaatui 5 miestä ja 3 miestä katosi. Päivän iskussa haavoittui useita kymmeniä miehiä. Naapurin Eino kertoi aiemmin minulle, että heidän komppania kuljetettiin 28. kesäkuuta Leitimojärvelle kuorma-autolle ja sieltä he etenivät Kallioiseen etulinjan maastoon. Siinä vaiheessa heidän asemapaikkansa tuli tykistökeskitys, raketin heikkikeskitys ja maataistelukoneiden hyökkäys. Keskitysten aikana hänen vierellä ollut mies katosi ja Eino haavoittui vakavasti. Hänet siirrettiin joukkosidontapaikan kautta sotasairaalaan, jossa häntä hoidettiin useita kuukausia. Rykmentti taisteli Leitimojärven, Korvenkylän ja Ihantolan maastoissa seuraavat 1,5 viikkoa. Taistelun aikana etulinja siirtyi Ihantolan Tiharan maastoon ja rykmentti oli etulinjassa 8. heinäkuuta saakka ja seuraavana päivänä miehet kuljetettiin lepoon Kanaojan maastoon. Kesäkuun lopun ja 8. välisenä aikana rykmentistä saapui 52 miestä, 30 miestä katosi ja useita kymmeniä miehiä haavoittui. Materiaalitappiosta mainitsen 36 konekivääriä, 117 pikakivääriä, 164 konepistoolia ja 1114 kivääriä. Rykmentti oli työpalveluksessa Ihantolan länsipuolen maastossa 27. heinäkuuta saakka ja seuraavana päivänä pataljona siirtyi etulinjaan Juustilan kankaalle, jossa se teki etulinjan palveluksen lisäksi kenttävarustelutöitä 20. syyskuuta saakka. Sen jälkeen rykmentti aloitti perääntymismarssin kohti uutta rauhansopimuksessa sovittua valtakunnan rajaa. Rykmentti menetti kannaksen taisteluissa 84 miestä kaatuneena, 32 miestä katosi ja haavoittuneiden määrä oli useita satoja. Suomi siirtyi syyskuun alussa rauhanneuvottelujen sovitun rauhanrajan taakse, nykyisen Suomen puolella.